No, mua pyydettiin vähän kertomaan näistä mun kulttuuriharrastuksista ja niitähän riittää, kuten ainakin musiikki, että kaikenlaisia levyjä on tullut kerättyä, CD-levyjä ja nykyään enemmän näitä MP3. Niissä ei tosin saa aina sanoista selvää ja noista ei ole kansikuviakaan ja sitten ei voi pyytää nimikirjoituksia. CD-hänkään ei voi aina pyytää, jos sattuu vaikka olemaan tommonen piraatti-CD. Silloin aikoinaan, kun tuli tää levy Ryssä mun leipäni syö, niin sehän myytiin sitten aika pian loppuun, mutta onneksi se tuli sitten aika pian sitten heti piraatti-CD-nä ja mun sisko meni tältä bändiltä pyytää nimmaria, mutta ne oli sitten eivät antaneet. Et mitähän varten niitä levyjä oikein tehdään, jos niitä ei kerran saa kopioida ja polttaa ja ladata? Mä kysyn vaan. Taidenäyttelyt on kyllä joskus aika tyhmiä, että noi museot menettelee, että vaikka siellä on niinku tää pääsymaksu, niin sitten ainakin tietää, että niitä tauluja ehkä on tarpeeksi. Vaikei sekään aina varma, että jopa museoissa on joskus ollut semmoisia näyttelyitä, missä on suurin piirtein 1 taulu per seinä. Sitten on tosi avaraa, hei. Niin kaikki loput on sitten jossain varastossa. Et ei ihme, että ne aina valittaa niistä varastotiloista. Mutta galleriat ne vasta tyhmiä onkin. Kato, ne taiteilijat joutuu itse maksamaan sen gallerian vuokran. Ja silti siellä saattaa olla jotain ihan tyhmiä juttuja, joita kukaan ei ainakaan osta. Et kyllä sen pitäisi vähän katsoa. Ja sitten siellä on jotenkin semmoista, että siellä on aina joku kyttäämässä, että pitäisikö... Ei koskaan tiedä, kun menee galleriaan, niin joku saattaa vaikka tervehtiä se työntekijä. Että se on aika vastenmielistä. Et siinä mielessä nämä museot on kyllä parempia. Ei, siellä on se kassa eikä se paljon niinku puhu eikä pukahda. No, meillä koulussakin yritettiin rahastaa niistä tauluista, mitkä oli seinällä vuosikymmeniä roikkunut, ja yritettiin jotain korvausta periä. Ikään kuin ne siitä kuluisi ja varmaan tekijätkin on aika päiviä sitten kuolleet. No sitten jos haluaisi esimerkiksi valokuvata, niin se ei sitten millään onnistu, vaikka kuinka kauniisti pyytäisi. No, mikähän siinä oikein on, että mun faija kertoo aina samaa vitsiä, että miten hän muka kävi kerran taidenäyttelyssä ja kyllä siellä oli nämä Souldin teokset oli parhaita. Sitten hän joutuu kyllä yleensä selittämään jälkeenpäin, että Sold on sama kuin myyty, kun eihän kaikki tajua tätä siis ruotsia. Joo. Faijan kaveri on poliisissa ja se kerran sai kiinni yhden semmoisen mediataiteilijan, siis ylinopeudesta. Ja sitten kun alettiin kirjoittaa sitä sakkolappua ja kyseli niitä tuloja niin kuin sakkolappua varten, ei ollut äijä kyllä uskoa korviaan. Ja hän sanoi sitten, että kun se meidänkin tyttö aikoi taidekouluun, mutta onneksi sain hänet sentään taivuteltua siitä mediataiteilijankin vuosituloja katsottiin, niin ei olisi uskonut, että on 50 äijä. Ihan totta puheen, kyllä musta olisi kyllä tärkeää, että olisi tämmöistä sisältörikasta työtä, mistä tulee hyvä palkka. Että sitä täytyy vain vähän katsoa, että tekee sellaisia juttuja, mistä muutkin tykkää ja on valmiita maksamaan. Ja kyllä se olisi aika hienoa olla taiteilija, että saisi tehdä kaiket päivät mitä haluaa ja sitten siitä saisi vielä isot rahat.